Jes, eli käydään vielä lyhkäinen yhteenveto teräsyhtiöiden osalta tuosta Q3-tuloskaudesta. Siellä jos katsotaan liikevaihtoa, niin liikevaihdot osui aika lailla ennusteisiin. Ei tullut yllätyksiä suuntaan tai toiseen ja oltiin aika lailla viime vuoden tasolla noissa liikevaihtoluvuissa. Se tulospuolella nähtiin pieni negatiivinen yllätys, jos katsotaan noita yhteenlaskettuja tuloksia ja verrataan niitä sitten näihin konsensusodotuksiin. Siellä ehkä merkittävimpänä tekijänä oli Outokummun heikko tulos tuohon odotuksiin nähden. Sitten jos pelataan viime vuoteen, niin oltiin aika lailla viime vuoden tasolla kokonaisuutena. Sitten vielä jos katsotaan niin kuin ehkä teräsyhtiöiden toimituksesta hyötyvää tämmöistä monialayhtiö Aspoa. Aspolla toi liikevaihto jäi hieman ennustettua heikommaksi ja viime vuodesta tultiin alas noin 20%. Mutta sitten tulospuolella nähtiin positiivinen yllätys, eli Aspon Q3-tulos ylitti odotukset reilusti ja kuitenkin niin kuin positiivisesta yllätyksestä huolimatta, niin yhtiön Q3-tulos laski viime vuoteen verrattuna, mikä tietysti kuvastaa vähän tätä heikkoa markkinaa nyt tässä koronaympäristössä.